No moi! Mä en oo pitkään aikaan kuvannut video ja sehän johtuu siitä, että mä muutin tossa aika kauan sitten Ibizalle. Et täällä mä nyt oon, tässä näkyy tää mun terassi. Mulla on täällä mun ibizalainen ystävä, her name is Christina. Say hi! Hi! And yeah, it's very beautiful here. It's so sunny and we are just drinking and partying and... Miksi mä puhun englantia? Ja täällä on tosi kivaa ja mä siis voitin lotossa, niin mä muutin tänne. Ja mä oon myös mennyt naimisiin. Ja sille. Joo, eli sellaista, että mä ajattelin nyt sitten palata tänne YouTuben pariin, vihdoin ja viimein. Sitten mä tiedän, että siitä on tosi monta kuukautta, mä en tiedä, että onko siellä enää ketään seuraamassa tai mitään, mut here I am. Vitsi, mä oon unohtanut ton suomen kielen, kun mä oon asunut täällä niin kauan. Tiedätte varmaan. Nää on näitä ongelmia, mut hei, katsellaan taas ensi videossa ja ehdotelkaa haasteita ja kaikkea, mitä mä voisin Christinan kanssa tehdä. Niin, ciao!